Nyt tsemppi, ei turhaa puristusta. 5, 4, 3, 2, 1. Aja. Vasen helppo. 100. Oikea helppo 3. Vasen helppo pitkä. Ja oikea helppo pitkä kirraa. Kirraa. 5. Nyppy vasen 150. Oikea K. 3. Vasen helppo. Ja vasen helppo. Ja oikea helppo 5. Vasen eri risteys. Tää on 4-5 muista. 150. Vasen K. Yksi kunnon jarrutus, älä sido liikaa. 7. Oikea eri miinus. 250. Nyppy vasen laita, sido. Saat itse päättää sidotko. 151. Oikea eri miinus. 3. Vasen eri miinus. 3. Oikea tiukka. Oikea tiukka. 3. Vasen eri miinus pitkä. Spori vaan. Vasen eri miinus pitkä. 300. Vasen helppo. Menee täysin. 100. Oikea eri miinus. Oikea eri miinus. Siinä on pitoa, mennä vaan. 400. Huomio, oikea hidas risteys. Oikea hidas risteys. Ennakko tässä. Tarkasti vaan. 5. Vasen hidas risteys. Tarkkana. Hyvä. 200. Nyt pidä turassa. Oikea eri miinus. 7. Oikea helppo. 100. Vasen eri. 5. Nyppy täys 100. Vasen eri miinus. Vasen eri miinus. 5. Vasen helppo. 200. Vasen eri pitkä. Vasen eri pitkä. 100. Vasen K ja oikea helppo. Vasen K ja oikea helppo. 7. Oikea eri 5. Tarkkana. Vasen eri ja oikea K. Vasen eri ja oikea K. 2 vaan siinä. Hyvä. 100. Vasen eri. 150. Oikea K. Oikea K. 7. Oikea helppo ja vasen helppo. Oikea helppo ja vasen helppo. 101. Oikea eri miinus. Oikea eri miinus, varo siinä on pöpöröivää. 7. Nyppy täys. 5. Vasen helppo. 7. Nyppy oikea, vittu mä oon myöhässä, sori. Oikea helppo ja vasen eri miinus. Lopussa yli. 7. Nyppy täys 5. Vasen helppo. 3.
Nyppy oikea laita 3. Vasen helppo ja oikea serpo. Vedä kässäri. 71. Oikea eri. 100. Vasen eri miinus. 100. Nyppy oikea. 7. Vasen ylinypyn eri kirraa. 3. Oikea helppo. 7. Oikea eri ja vasen K. Oikea eri ja vasen K. 3. Oikea eri kirraa ja vasen helppo. Oikea eri kirraa ja vasen helppo. Käännä vaan, oi hyvä. 5. Vasen eri ja oikea K. 251. Oikea ylinypyn helppo, jatkuu oikea helppo pitkä. Sinne vaan, käännä vaan. 101. Oikea helppo ja vasen hidas risteys. Oikea helppo ja vasen hidas risteys. 3. Oikea helppo. 100. Oikea helppo. 5. Vasen eri miinus. 100. Oikea tiukka ja vasen tiukka. Oikea tiukka ja vasen tiukka. Tarkkana näin. Ja oikea eri miinus. 5. Oikea eri. 71. Oikea täys. 5. Vasen eri. 5. Oikea eri miinus ja vasen ylinypyn helppo pitkä. Vasen ylinypyn helppo pitkä. 151. Oikea helppo ja vasen eri miinus. Mikä oikea helppo, vasen eri miinus. 7. Oikea eri miinus. 5. Vasen eri 3. Oikea eri miinus. 201. Vasen K lopussa yli. Ja vasen K lopussa yli. 5. Oikea täys. 7. Oikea eri miinus kirraa ja vasen K. Oikea eri miinus kirraa ja vasen K. Ja oikea helppo 3. Vasen ylinypyn eri miinus. 3. Oikea serpo. Tarkka. Se meni ihan hyvin. 71. Oikea K. 5. Nyppytäys 3. Vasen helppo. 7. Vasen täys. 5. Oikea helppo ja vasen helppo pitkä. Mene vaan kaasu pohjassa. Käännä vaan, hyvä. 7. Oikea eri miinus. 150. Vasen eri miinus. 7. Oikea helppo. Mennä vaan. 100. Oikea helppo. 5. Vasen eri miinus lopussa yli. Vasen eri miinus lopussa yli. 150. Oikea eri miinus kirraa. Kirraa. 3. Vasen eri miinus 3. Oikea helppo pitkä kirraa. 3.
vasen helppo, lopussa yli. 7, vasen helppo, maali. 5, oikea helppo. Hyvä.